Mä oon Antti Talpila 5 vuotta hallituksen puheenjohtajana ja me ollaan meidän kiinteistössä, joka sijaitsee Helsingin Haagassa ja meillä on täällä 4 rakennusta, 148 huoneistoa, 1 liiketila, jossa on Pohjois-Hakan kirjasto ja sitten autohalli ja sitten meillä on myöskin lasten kahluallas tässä pihassa. Meillä on irtauduttu kaukolämmöstä ja hankittu maalämpö, lämmön talteenottolaitteet tuonne katoille, aurinkopaneeleja vajaan 60 kilowatin huipputehon verran. Ja nyt ensimmäisen käyttövuoden jälkeen niin kyllä me päästiin, se oli alle 8 vuoden takaisinmaksuaika. Tämähän aika sitten näyttää, että mihin hinnat kehittyy. Suomen Ekolämpö on ollut meillä tässä kokonaisurakka-toimittajana ja vastannut kaikesta tässä. Ja nämä on toiminut mun mielestä todella hyvin koko tässä pitkin matkaa, niin siinä projektivaiheessa ja sen ekan tuotantovuoden aikana. Ja nyt jouduttiin siirtymään pörssisähköön ja siinä vaiheessa sitten Ekolämpö on tehnyt kaikkia mittauksia ja lisäohjauksia tuonne niin, että meillä on ollut pörssisähköohjaus nyt. Kyllä mä voin suositella, ei ole mitään epäilystä siitä. Että voi sanoa, että alta puolen tunnin täällä on niin kuin mies tontilla, kun jos on ollut jotain murhetta, jotain on ollut todella vähän kyllä. Kyllä niin kuin tämä palvelutaso on ollut, joka on ylittänyt meidän odotukset kyllä tässä pitkin matkaa.